Kohta ollaan lähdössä katsomaan rallia tonne Päijälään. Siitä onkin jo 50 vuotta, kun viimeksi on tullut käytyä ralleissa. Että nyt on korkea aika päivittää tää tilanne. Nyt mä oon täällä mökillä, niin mulla on aikaa. No niin, tänne tultiin nyt Päijälään. Tienvarret rupeaa olemaan täynnä autoja. Mä tulin hyvissä ajoin tänne. Kello on nyt 3:30. Tästä on vielä, olisiko tästä kilometrin verran tonne Pikikselle, mutta tästä se alkaa. Sontikankin ostin, jos täällä tulee vesisadetta. Täällä on jotkut ollut näköjään yötäkin. Mutta ei kun sinne vaan. Tästä on vielä 500 metriä. Täällä on helvetisti autoja pari. Puoli kilometriä. Ja mun auto on tuolla kilometrin päässä. Ois pitänyt tulla kyllä vähän aikaisemmin. Mut kyllä meikäläinen jaksaa kävellä. Ei tässä mitään ihmeempiä. Tuolta ne ralliautot tulee sitten tuolta päin. Ja tässä Päijälän kylässä siihen on pubi pistetty. Ja tästä ne menee sitten niin tonne sillalle. Tässä on vielä 1,5 tuntia aikaa, niin on hyvä katsella näitä maisemia. Täällä kyläyhdistys varmaan tienaa hyvät rahat. 35 € makso sisälle ja 10 makso. Täällä on tämmönen koski. Onko siellä lohikalaa? Onko? Kylällä on elämää nyt. Täällä jotain vippipaikkojakin. Katselu, että mitähän tuollakin maksas. Tästä ne menee ne ralliautot. Kohta. Et en tiedä, mihin sitä jäisi katsomaan. Kuulemma tässä on yksityisalueita, ei saisi jäädä kattelemaan. Villalempi. Onhan täällä paikkoja missä, mutta Päijälän pirtti on siinä. Tää on tämmönen pikku kylä. Jumalauta, nehän ajaa täysiä tuohon silloin. Sieltä on Evans tullut. Täällä on hirveästi porukkaa. Toi oli Osieri äsken. Ei ollut, eikö toi oli Evansella? Ne oli, mutta Osieri seuraava ja Pajari sitten. Okei. Siinä kuulitte Osier seuraavana ja Pajari. Nyt tulee Osier. Nyt on Pajari. Suomi-poika tulee. Katsotaan.
Jormo tulee nyt. Nyt tulee Neville. Rovanperä tulossa. Kalle Rovanperä. Nyt pitäisi Latvalan tulla VRC 2-luokassa kohta. Ei tule.